Jos sä kuolet pois, mä en halua rakastaa. Jos sä meet, ne sanoo, ettei kukaan koskaan ole kenellekään se ainoa. Ehkä olen liian ehdoton tai vähän vääränlainen, mut olen yrittänyt olla hyvä mies ja hyvä nainen ja olen seissut maailmaa vastaan. Kaatunut ja miten paljon aikaa saikaan mä löysin sut. Antaa niiden sanoa mitä vaan. Sanokoot mitä vaan. Antaa niiden manata manojaan. Valta piruillaan. Antaa niiden sanoa mitä vaan. Mitä vaan. Sanokoot mitä vaan. Meillä on toivoa, sanokoot mitä vaan. Aina on toivoa, sanokoot mitä vaan. Antaa niiden sanoa mitä vaan. Mitä vaan. Sanokoot mitä vaan. Sanokoot mitä niiden manojaan. Maalata pirujaan. Antaa niiden sanoa mitä vaan. Mitä vaan. Sanokoot mitä vaan. Sanokoot mitä niiden manojaan. Maalata pirujaan. Linneaton Kattendal. Eikö se ollut ihan mieletöntä? Olisiko se Mikki Kaarinen? Eikö se nyt Kaarina sinulta ensimmäiseksi tästä koskettavuudesta? Iskikö tää sydämeen? Joo. Mut ei Viedä silleen liiallisesti sun ajatus. Joo. No Riitta, mites Riitalla? Ehdottomasti iski, siis koskettava, kaunis, raama, siis mitkä silmät, mitkä eleet kaikki. Siis tää oli minun mukaan. Sinun mukaan, hyvä. Herran Jumala, mitä mieltä te olitte? Mitä mieltä yleisö on? Mitä mieltä yleisö on? Herran Jumala, mikä esitys! Itku tulee, pisu tulee, kaikki tulee, neitsyys menee, mikä tulkinta, immenkalvo tärisee. Mä en kestä. Me oltiin tässä niin kaksin ja Herran Jumala, mahtava esitys. Kiitos Riitta, kiitos. Ja kohta on se patten aika, mutta nyt täytyy kertoa semmonen pieni